Suomeen on tuotu koristekasveiksi useita pohjoisamerikkalaisia piiskulajeja, kuten esimerkiksi Kanadan piiskua. Puutarhoista laji on kadonnut tien ja radan varsille, kesantopelloille, metsien reunoille ja vesistöjen varsille. Pohjoisamerikkalaiset piiskut ovat luonnolle haitallisia kasvilajeja, joiden kasvatusta tulisi mahdollisuuksien mukaan välttää. Voimakkaina kilpailijoina ne syrjäyttävät alkuperäiset kasvilajit. Monivuotiset piiskut muodostavat usein laajoja kasvustoja ja kasvavat jopa yli 2-metrisiksi. Niillä on soikeat lehdet, varsi on melko jäykkä ja kukat nuokkuvat latvasta keltaisina kerrannaiskukintoina. Piiskut kukkivat loppukesästä alkusyksyyn. Piiskut lisääntyvät sekä siemenistä että juurakon palasista. Piiskujen siementuotanto on runsasta, sillä yksi verso voi tuottaa yli 10 000 siementä. Lenninhaivennelliset siemenet kulkeutuvat tuulen mukana pitkiä matkoja ja niiden leviämistä luontoon on hankala estää. Piiskujen siemeniä ja juuren kappaleita kulkeutuu luontoon myös puutarhajätteen seassa sekä maa-aineksen tai veden mukana. Piiskut saa pidettyä kurissa ja kukkapenkissä katkaisemalla niiden kukkavarret ajoissa vaikkapa maljakkoon. Näin estyy siementen kypsyminen, leviäminen ympäristöön. Vaikka piiskut tuottavat valtavasti siemeniä, ne eivät ole toistaiseksi pystyneet leviämään ja valloittamaan piantareitamme lupiinin tavoin. Piiskut ovat myöhäisiä kukkijoita ja niiden siemenet eivät välttämättä ehdi kypsyä ennen syyspakkasten tuloa. Laajojen kasvustojen torjunta on työlästä, koska piiskujen juurakot ovat sitkeitä. Kasvustoja on onnistuttu hävittämään leikkaamalla ne useana vuotena alas sekä keväällä että syksyllä. Hävittämisessä voi kokeilla myös glyfosaattipohjaisia torjunta-aineita.